Moro. Nyt on sitten vuorossa Bella Falconin koeajo ja katsotaan, että onko mitään muutosta tuohon lämpenemisongelmaan, mikä tuossa oli aikaisemmin. Ja mä vähän veikkaan, että se voi olla, että tuolla pitäisi vielä jäähdytinnesteet vaihtaa, kun mä katsoin, että ne oli aika ruskeet. Ja mä oon nyt kiristänyt, vaihtanut impellerin, tarkistanut pakomutkan ja sit siellä on ollut nyt kohta vuorokauden noin tuollainen biohajoava puhdistusaine tuolla lämmönvaihtimissa. Ja sitten mä kiristin tosiaan laturihihnat. Ne oli ihan löllönlöö, että ne oli niin, niin löysällä. Mut joo, ei siinä auta muu kuin antaa kone käydä lämpöiseksi ja otetaan irti. Ja tasa mukava 10 metriä sekunnissa tässä Kilpilahden pitkässä lahdessa. Niin täällä on vähän aallokkoakin, niin pääsee kokeilemaan, miltä tällainen Bella Falconi tuntuu pienessä aallokossa. Lähdetään ajelemaan. Alarm test. Toimii. Aikamoiset aallot tässä näin rannassa, ei tänne mikään paha oo. Pääsee tuolta noin etelästä tähän Sisä-Kilpilahdenlahteen ja täällä lahden perukoilla nämä aallot nyt on tällaisia puolimetrisiä. Ja hissukseen tässä näin käytetään moottori lämpimäksi ja sitten lähdetään tosta noin vähän vedättää ja kattoo. Mut ei nyt mikään myyräkkä edes vielä. Vähän pärskii. Ei tuu savua. Eikä vieläkään savua. Tosi pehmeästi ottaa aallot. 15 solmua, aika räkäplaani kyllä. Apukuskia hirvittää. Ja apukuskia hirvittää, joo. En ois uskonut. Mennä tällaan hissukseen. Ei, tää on niinku, ei hakkaa, ei oo hirveitä kolinoita. Kyllähän niinku vesi kuuluu runkoon vasten, mutta...
Kierrokset on 2800 vauhtia, 16 solmua, trimmit alhaalla. Ja mennään tällain niin kuin nätisti, just liukukynnyksen yli. Ja 15 kilsan nopeusrajoitus. Vakuuttava runko tällainen Bella. Tuossa nyt oli tuollaista metristä aallokkoa. Ei tää nyt on moksiskaan. Tosi rauhallisesti ottaa, kun ajaa justiinsa liukukynnyksen yli. Ja lämmöt ainakin toistaiseksi pysy kurissa. Nyt takaspäin voisi kokeilla, että sitten korkeimmilla kierroksilla, miten se vaikuttaa. Tässä on tällainen hyvä myötätuuliosuus. Kokeillaan vähän vauhdikkaampaa ajoa, että miten tuo lämpötila reagoi. Vaikka eteenpäin. Nyt 7 solmua, 3600 kierrosta myötä tuulee. Eli kohta on maaginen, 3800 alussa rajoittu. Joo. Lämpötila pysyy hyvin kurissa. Se vähän kiipee. Se voi olla, että siellä on termostaatitkin vähän jumissa. Tää on just se pahin täysveto. Vähän lämpee, nyt ollaan 90. Mutta ei se lämpee samaa tahtia kuin silloin aikaisemmin. Hyvin kulkee. Vähän räminä, kun meillä on 25 solmua vauhtia. Tolkkisissa tällainen hieno silta, mikä me alitetaan. Sitä en nyt näe, ellei mä avaa kattoluukkuun. Ja onko se Toivolle terveisiä taas? On. Toivolle aina terveisiä. Joo. Aurinkokin rupeaa paistaa ja tuuli yltyy. Tää on ihan mukava päivä käydä vähän veneilee. Uudella veneellä. Asiakkaana tässä työssä on minä itse ja rakas avovaimoni. Käytiin tällainen vähän pieni lämpöongelma ratkomassa. Ja nyt ollaan uusia onnellisia Bella-omistajia. Et sen takia toi murinakin seisoi pihalla, että se lähti huoltoon ja nyt ajellaan sitten Bellalla joku viikonloppu tästä Porvoosta tuonne Tammisaareen meidän omalle venepaikalle. Tää on ollut ihan vaikuttava runko tähän mennessä. Et
Ja sitten on trimmit alhaalla ja lähdetään kiihdyttää tuohon noin mutkaan, käännytään etelään, tai kun anteeksi, pohjoiseen päin käännytään tästä, tuossa on Kilpilahden öljyjalostamo on tuossa edessä ja ihan kiva merenkäynti. Öljyjalostamo tuossa suoraan edessä ja siitä lähdetään tuonne pohjoiseen päin sitten. Kivasti merivesi roiskuu. Kyllä se tossa nyt pysyy. Ei se ole kuin tämän päivän enää tällainen myräkkä. No niin, nyt on botski koe ajettu ja päästään lähteä kotia kohti. Oli aika myräkkä. Huhhuh, melkoinen blosis. Nyt ollaan autossa ja lähtee tästä nailee kotia kohti ja sitten sit varmaan ensi viikonloppuun, jos säät sallii, niin voisi miettiä, että saisiko kyytejä tänne Porvooseen ja kyydit Tammisaaresta pois, niin sitten saadaan tehtyä tuo siirtoa jo. Se onkin sitten sellainen reilu 4 tunnin reissu tästä Porvoosta. Mutta onneksi on merikelpoinen vene, niin ei pienet tuulet ja aallot haittaa. Mutta joo. Sellainen vika tällä kertaa oli Bellassa ja siinä oli tosiaan remmit löysällä, niin lämmöt nousee. Ja nyt kun on remmit kireellä, niin lämmöt pysyy kurissa ja kaikki toimii. Ei muuta kuin kovaa ajoa. Ja jos tykkäsit videosta ja vielä katselet, niin laita peukkuun videolle ja kanava tilaukseen, niin sä näet lisää tosta Bellasta ja Volvosta. Ja kohta varmaan tosta jollekin onnekkaalle myydään toi tekniikka, että saadaan toi Steijerin veneeseen ja täysi. Se on moro.